Tänne näin. Joo, no niin, tervetuloa tämänkertaisen videon pariin. Ja tällä kertaa DJI Neolla saadaan aivan loistavia hommia. Lähdetään kävelemään ja kattelemaan. Ja tää vaikuttaa todella hyvältä tää laite. Voin suositella kaikille. On todella helppo käyttää. Ei tarvitse edes välttämättä ohjainta. Pelkkä puhelin riittää. Tää on niin älykäs ja mun mielestä jotain todella hyvää, mitä DJIltä on pitkään aikaan tullut. On aivan loistelias homma. Mä tykkään tästä. Tää on niinku helppo käyttää sun muuta. Tää on todella hyvä systeemi ja vapauttaa kädet. Erittäin hyvä homma. 5/5. Tää on kyllä 5/5 homma. Ei voi muuta sanoa. Näistä tonne vielä tonne loppuun. Se seurailee kun mä käännyn tässä, niin se hakee tuon kontrolli takas. Tää on erittäin hyvä. Tää on todella hyvä systeemi. Ei tarvitse miettiä mitään sen kummempia. Erittäin hyvä systeemi. Täytyy vaan opetella kaikki mitä tähän liittyy. Täytyy opetella vaan. Tää on mun mielestä niinku hyödyllistä. Jos sä lähet tonne jonnekin ja sä haluat kuvata. Kyllä tässä niinku tää on mun mielestä paljon helpompaa näin. Ja kelluva kamera, niin mikäs sen parempaa. Tää ei tarvi mitään käsitikkuja pitää kädessä. Riittää, että se kännykkä on jossain siinä. Se ei tarvi välttämättä olla kädessä. Kun se on jossain vaan, ettei se ystä kiinni. Erittäin hyvä. Erittäin lupaava laite. Tää on kyllä oikeesti. Tää on todella hyvä. Katsotaan.